Sen haluat mennä nyt Dracula ylläty. Tedi! Lähetään tota... Ela Witcheria. Katsotaan, mikä tää hyppätreeni pitää sisällään. Hyvästi sekin vähän sosiaalinen elämä, mitä löytyy. Tuleeko sit se vielä senkin mennessään? Toimimaan. Joo. Oi, kylläpä se on nopea tota rescalingi. Se on hyvä. Tässä saatais buffata 5 miljoonaa tuntia eteenpäin. Jaa. Move the slider until image is barely visible. Joo. Aika hyvältä näyttää. Tota. Ihan sama. Säädetään sitten telkkarin kautta. No niin. I see you gather before me. Joku sotkenut mun TV-asetukset päin persettä. Anteeksi. Emperor Emir has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the... No niin, menisikö nyt? Täällä on joku käynyt sotkeen kaikki nää. Näyttää pikkasen paremmalta tällä kertaa. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval. Ja tosiaan omat TV-asetukset päin persin. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction. The trolls, the corpse eaters, the werewolves. Did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery. Their bodies mutated through blasphemy. Pelaa läpi se. Hoppi hoppi. Tuleeks kiire. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years, but a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day, they shame us with their very existence. The North bleeds, flogged by war. The battles are the gods' whip, chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The wild hunt rides the sky with every full moon. The dark raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Can we chart a course back into the light? Tää on mahtava tää artworkki tässä. Hyvältä näyttää. Unite around the warmth of the eternal fire. Nigh is the time of the sword and axe. None will fight this war in our stead. Nigh is the time of madness and disdain. Dudii! Sit päästään.
Kasvatit partaa viime viikon Witcheriksi. Joo, kyllä. Witcherissäkin kasvaa. Otetaan nyt täältä uudestaan toi. Paljon parempi. Ja invertti päälle. Olen siis vammainen siinä suhteessa. Tarviin aina invertin. Sitten kun mä en koskaan pidä turpaani kiinni, niin pistetään subtitlet päälle, jos vaan mahdollista. Tää taitaa ollakin jo. On. Is this game like Skyrim Elder Scrolls? I have to honestly say that no, and yes, and no, and in between. Blood and broken bones. Story on the Sword Show tutorials, yes please. Invert. No hey! Simulate Witcher 2 save. Ei tarvi simuloida mun savea. No problem, Abraham. Invertin sä räsänen kans kieltä. Haista vittu. Ja se niinku... Se... Anteeks, et mä oon vammanen. Se ei oo sun vika. Ai saa. That's nice. Se just niinku lensi sen silmästä. Sopraini pisti ojennuksen. No, niin. Vetikö se nyrkillä ojennukseen vai hirveetä koulutusmaraton? Nyt sitä invertti ei käytetä. Häpes veljä. Onneksi mulla ei ollut veljiä. Kertokaa ihmeessä, jos toi striimi bufferoi, niin... Niin siis sekin on, mulla on aina tekosyy. Toi on kyllä ihan hyvä. Ei mulla invertti, come on, ei tää. Nyt kovat freimit. Ai menee ohi. No kyllä sen kato. Aina voi uudelleen pelata. Banks of Willech. Ja heti paljast pintaa. Tän mä halusin nähdä, kun tää peli tuli.
miesvartalo alasti. Ja rapu. Vai mikä? Mihin tää menee? Mä... Haluanko me jatkaa tätä videon katsomista? Niin. No, I don't find that amusing. Mikä helvetti? Jaa. Game of the Year. Kyllä. No nyt on Game of the Year, kama. Geralt on vähän saanut vähittiä. Facehugger, joo. Herra pelasi invertin pistettiin ojennuksen. No niin, no. Abraham, probably... Yes and no, because it's an independent game. Moro, Iceman. It's an independent game, so it really doesn't, it doesn't much continue where the first ones left off, but there's a slight references to the older ones, or so I've heard, but not that much. Jump. Okay. Key to the bedroom door. Oho, kato. Loikka master. Ei tissejä, miksei? Niin, no en tiedä. Witcher senses. Tuolla on jotain. Yeah, I'm in Finland. It does come out here too tomorrow, so... In 3 hours, basically. Locked. Okay, locked key request. So I was opening the door from here. Ihan hienoa. Mikäli niinku avaa ovea täältä kilsan päästä. Yritän ottaa sen tossa pöydältä avaimesta. Hyvä, hyvä. Sori, tossa on vähän... This is the... No, it's the full game. It's the full game, man. Blur. Twisted run. Hienoa, kun tää vetää tollasen... It's a game tutorial, yeah. Series disappeared somewhere, of course. And a full game. What? Tässä on niinku meikäläisen vanhempi versio. Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too? Damn it. After taking notes on ghouls and owlghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? Joo, tarkaks saat. Perfecto. Well, I'm sorry.
kummipäin se oli sit, sori. Ei, mulla on tosi vaikea niinku ite puhua. Don't get mad at her. Siis mun on tosi vaikea niinku, mä ite striimaan jonkin verran. Ja mä harvemmin puhun suomea. Ja nyt kun me puhutaan suomea, ja tietysti kun Live Gamersin striimi, niin se on hirveen vaikeeta niinku puhu suomeksi. Mä tiedä, siis selitäks mä kauhean vaikeesti, mutta siis tosi hirveä niinku kynnys siihen, että niinku puhu suomea pelkästään. Icemanin olisi toimiva Sonic Generations. Sun pitää varmaan tolle Diesleille ehdottaa. Mä oon hommannut meille jo niin järjettömän kanssa noita gameja tonne. Fail, missi? Oho, ei sentään. Sain vielä kiinni. Tää on niinku Daredevil 2. Töttörö. Itelles. Wrong. Footwork. Voinko mä nyt tönästä tuo alastusta? Ui! With a flip? What do you think? Jörö paikalla. All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Siis mikä kääpiö toi on? Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't done the mutations. Hyvä spesi. In your shoes, I'd fear Vesemir more than any Strigger. Disobeying his instructions, unwise. Hey, Abraham Lopez. No problem. You have a nice day, too. Actually, it's evening here, but anyways, have a good one. And you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Joo, siis... Better not. Vesemir said if it does, he'll make you eat a bowl of slugs covered in salt. Exactly. So you'd best behave. Come on, we'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Of course. Is a witcher school or an elven bathhouse? A witcher school, tietenkin. Maybe if you fall. Oh, pikkasen lähti lujaa juoksi. Sprint, hold, jump. Joo. Kyllä mä tämän pelin tämän päivän aika vielä opin. Don't worry. Tästä niinku, okei. What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps. Siri, cut it out. Nyt näyttää hyvältä. Meni vähän blurriks. Oh, ei huono. Holy shit. Voisiko tää kiipeä alas? Ei niinku mitenkään. Cannot do that now. Sorry Boris. Holy shit. Se on reikä. GG. Oops. Press B. Joo. Ah! Broke my leg, bitch! Wait for me! No niin. Use. Käytä. Siis pitäis mun niinku piestä toi likka vai? Mihin sä menet? Mihin sä menet? Aika hyvä, kun toi on nuori likka ja sit sillä on valkoinen tukka. Tollasin no vitserit vähän on. Pienenä kidnapattui ja sä pudistelet päätäs. Onks mä hakatas? Anything to say for yourself, young lady? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings. Like unto the panthera tigris that in Zeracania dwells, and by the sickly paleness of its visage. Mm. So you did read the chapter.
Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. Niin, saat. So you did the reading. Why not admit it right off? Never pounce on an advantage as soon as it appears. Wait till it stands to have maximum effect. Uncle Vesemir's words. Well, you're a quick study. Quick, but mischievous. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me. Lambert with Eskel. Ciri with the dummy. Ciri with the dummy. Stop groaning and grab a sword. Mitä sä muriset niin? Hiljaa jätettiin se, onneksi se vaimo himas olisi tullut nyrkistä. Should work on the basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals. No, mun on pakko vetää tutorial, sit on mennä ihan hetki, kun mä oon viimeksi Witcheria pelannut. Ei muista. Grab a sword, will you? Holy shit, wall of text. Jaa. Quick cuts. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Strong strikes now. Give it all you got. Never lock your elbow when striking, young lady. Dodge. Position, Ciri. Footwork. Remember. Tän tuleekin taas aina se. Press B to dodge. Aina. Who's next? No niin, tulee nyt. Ei, siis Witcher ei oo mitään, jos se ei oo Killzone tekstissä. Toi niinku... Joo, siis tää ei niinku... Sanotaan, Let's Playnä ei välttämättä toimis niin hyvin. Noni, lyös nyt. Joo. Vielä. Come on. Bring the day to a close, we'll go over a few witcher signs. Let's start with Quen. Ylfire Tamer. Itse asiassa mä muistan näistä merkeistä mitä. Ciri, Quen is sometimes called the witcher. Now watch carefully to see why. Yes. Certain critical effects. Joo, kyllä. Cast Igni, Geralt. I want to see sparks. Ah, se näkyy. Igni. See? If not for the Quen sign, I'd be a... Tää mä tässä voin leikkiä aina. Kunnon lämät. Ah niin, peli pysähtyy tohon, joo. See that, Ciri? Ard will knock anyone or anything. Ard. Destroy their rhythm. Time for Axie. Damn it. I hate this feeling. Axie can really muddle your mind. Disorient. Show her, Geralt. See this, Ciri? Couldn't move if I wanted to. Slow down. Siinä on kato slow motion, man. Slow motion. Joo. Training bomb. Miks mä haluun training bombi? Puff. Noni. Päästään hommas eteenpäin. Bombs aiming. Heittääkö mukaan? Kato. Kyllä heitti.
Ihan suoraan. Joo. Kiitos. No mitä vittua? Mä pistin sen pois ja kaveri tulee päälle. Sinne lähti kypärä. In your face. Eiks niin? Wow. You really showed him, kid. Siri, get down here. Mitä se kakkosen mappi on? A little she-devil. Soon as he's back, we'll set him to polishing all the swords at Caremore. Mä voin kattoo sen sieltä subredditsistä, jos mä katsotaan mitä se... Katsotaan! Meillä on tossa aika iso projekti tulossa, mä veikkaan nyt jää Sonicki taka-alalle. I'll make sure to find every last blade for you. It's not a dummy. Oho. Sitten tällä pystyy putkereitis. Tää on ihan hyvin. You all right? Had a nightmare. About? Take forever to explain. Dawn, some way off. We've got time. Kerro niin sille. I was relaxing in a tub and next to me... Triss? Yennefer. Triss? Isn't it? She's never been there. Seems so real in my dream though. Jätkällä enemmänkin naisia niinku sun. Joka sormel yks. Mm-hmm. True to life indeed. We'll find her. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Jennifer! Little she-devil. I've trained kids who were faster, stronger, but none had her character. Noi silmät. Then, well, did it? Your dream? No. A wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. It was just a dream. That's the problem. Tietenkin. It was more. In the past, when Ciri'd appear in my dreams, something was wrong. She was in danger. We taught her how to defend herself from anything, wraiths included. Be dawning soon. Time to go. Pitäisikö itekin kasvattaa tommonen parta? Wait. Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there. Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow her trail, so... Stop talking for a minute and give me the letter. Oh, how about that? It does smell of lilac and gooseberries. Better read it, not sniff it. We must meet soon. Willoughby near Vizima. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn?
the unicorn. That's private. Very private. Aha, I understand. At least I think I do. Maybe not entirely, but perhaps that's for the best. Niin Moody ei ollut yhtäkään pelannut aikaisemmin. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Nämähän on lyhyitä nää dialogit näissä. Tää vähän kuin Metal Gear. 30 minuuttia myöhemmin. Mutsi tulee ja katkaisee virrat kämpästä, kun ei vielä kävi et roski, kun sanoin, että ihan kohta. Wait, hear that? I smell it. Ghouls. Ghouls. Ai niin, tuo latautuu. Perri. Melkein muisti. Ai, tää on muuten paha tää lukitsemissysteemi. Oi. Hyvän näköisiä nää vihut kyllä. Meditation does not regenerate vitality. Toi on siisti. Meditointi. Joo joo, press now. Kaveri vislas vaan, tule, tule. Tää on just tätä tota... Kaikki mitä vaan saadaan luutataan. Ja sit ihmetellään, miksi mulla on inventaari, jos on tilaa? Se on muuten joka pelis sama homma. Sit on niinku hyvä nää adventure gameit muutenkin. Pelaat, niin sit sä saat jotain ihan törkeen siistiä. Ja sit sä oot siihen, no en mä voi tätä käyttää, kun... Aha, okei. Okay. En mä voi tätä käyttää, tää on liian hyvä, ei tätä voi käyttää heti. Oho, se oli hyvä heti, mutta pudo. Never tell you about this sorcerer I knew. Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. Because you can brew potions from their blood? No. Seuraavat 3 tuntia tätä. Did he know they eat the living as well? No. Really upset him too. His theory collapsed. Go, go. War is not exactly going our way. We have a side. The Northern Realms. Radovid's realms, don't you mean? To marry the debtor. Jengi, vähän jojos. Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war. Believe that? Gotta believe something. That's what keeps us going. Paljon täällä on hirtetty jengiä. Ho, horsey. Mitä sä itket täällä? Why are you crying? Miks mä puhu sulle? Ei tietenkään. Jaha. No sulta varmaan turha kysyä, miksi sä itket? Get away! Piss off! Get away! Onpas.
paha suustansa tää poika. Täällä ei varmaan mitään. Aika turha mesta. Mihin se hevonen meni? What? Ja se tääkin piss off. Tää on kuin koira saatan. Mitellis. Jaha. Tää tuli joku saman tien. Olikohan tää niinku vaan meikäläisen tota... kuulokkeet kun rätis noin pahasti vai tuliko se tästä pelistä? Didi. On tää kyllä ihan nätin näkönen, ei siinä. Pienet frame dropit, siis ihan järkyttävät. Se oli nälkäinen kaveri, se vei koko hevosen saatan. Kiva pottakampaus. Onnea matka. Voi kiitos. Sitä mä ehkä tarvii joo. You'd like a reward, I suppose. No tietenkin. Could always use a few crowns. Thing is, I need a purse at the moment. Mutku. Nilfgaardians requisitioned my goods. Miksi sä tarjosit jotain tai kysyit? Me halutaan jotain, jos sulla ei ole mitään. Here. Back to the trail. Like I said, leads to the main road and ends there. Vaikeustasoja. Oli vaikeustaso, joo. Yes, a woman, medium height, long black hair. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around gets its share of travelers. Perhaps you Nyt on sakatos se on semmonen hieno juttu ku. Especially since that wound needs aika ero. Beast barely grazed. Niin. Tässä kohtaa, kun on 3 tuntia jäljellä, niin, tai no nyt 2 tuntia, niin en usko, että on mitään minkäännäköistä seksuaalista merkitystä. Ja siellä on kuitenkin tällä hetkellä puolella Eurooppaa striimaamassa. Beastiary. En mä halua Beastiary lukea. Ah, täällä on niinku enemmänkin sitten. Jas. Griffins. Aha. Näit siis kannattaa oikeesti lukea. Ja siis virallisestihan julkaisu on huomenna. Siis
Mut kuin monessa maassa on jo huominen, niin... Ja näitähän tulee jatkuvasti niin kuin ennakkoon postissa. Mitäs 7 PM PSTnä tarkoittaa? Tällä niinku GMT plus 3, ei kun 2. Mitä se on? Plus 2. So, a griffin this close to the village. Strange. My thoughts exactly. In the forest to the mountain, sure, but here? Near the main road. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood. Ja joo, kyllähän jos ei olisi tota lupa striimata Twitchin kautta, niin... Niin tota, kyllä sen tän olisi katki laittanut jo. Skidi heittelee kiviä. Jaa. Run, Roach. Joo, siis en mä tiedä niinku julkaistaanko se kaikkia täysin samaan aikaan. En oo ees mennä. What? Take that down before there's trouble. That is a coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there. This ain't Temeria no more, old man. Joo, siis hyvältä näyttää, mutta PC:llä varmasti näyttää vielä paremmalta. On kuullut, että ei konsolit ihan anna sitä ansaitsemaa kunniaa. Mä en itse asiassa, jos mä tiedä tosta, onks mä nähny. Se saattaa olla, että mä oon nähny sen, mä en vaan muista nimeä. Mikä se englanninkielinen nimi on? Witches. I'll not drink with Weaver Lost Freaks. Beg your pardon for those thugs. No need. We're used to it. Folk are jumpy around here. Armies just passed through. Now a griffin's prowling about. Mm-hmm. Already had the pleasure. One mean beast. Assassins. For a hunter to put it. Clawed Lena so bad, poor thing's one foot in the grave. But there's no good to wallow in misfortune. How can I be of service? With a drop of vodka. Oh yeah, näin kun ne muri väitti. And you? Something to wet your tongue. Jaha. Show me what you got behind the counter. Näytäs mitä sulla on. Ja aika selkeetä. Ruokaa ruokaa ja... Vitsi, vanha mies ei näe noin pientä tekstiä. Voi jösses sentään. Se on niin vanha äijä, ettei pysty niinku mitään. En mä tarvii mitään täältä kaupasta. Vaihettu totuus. Joo. Raven haired, violet eyes. Dresses in black and white, riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. I believe I'd such remember. Such a lady. Yeah,
Especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Jaha. No, en mä tarvi sulta mitään. Thanks for everything. Ei, on täs mudi pitempi matka kuin metri. Teet on vanhuus yksin, kato. Kyllä sä tiedät sit. Master Witches, would you be of a mind to kill the griffins? Beasts are scourge on our land. Only killed livestock at first, but it's got a taste for human flesh of late. We're afraid to set foot outdoors. If someone will pay us, won't say no. Nee, jos joku maksaa, niin mä sanon ei. Tietenkin mä tapasin, jos fyrkkaa tulee. Sen mitä sä luulet? Help you bandage that up? Please. I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Mm-hmm. Just remember, we'd rather not draw any attention. Black one's been out measuring the field. Oh, those! I'm a wizard. Better that than burning the harvest. Drommel, Drommel, you're dumber than a headless cockerel. Why are they marking out them lines, eh? Pass them out their patrimony. Give it to their own. I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak! For your breath sours my beer. Tuo joku postas Instaan, niin kuin... Aha. Okei. Okay. Postasin Instaan tota. Ei mitään VP, tää on ihan fyysinen kopio. Woman dressed in black and white. Seen her? Talk. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Tosiaan postasin Instaan kuvan noista pelikasasta, niin sieltä tuli joku, että mitä sun voi olla tää julkaistu? Ja pisti vaan se, I'm a wizard. The freak's taken Micah's mind. And I'll take your tongue if you don't shut up. Mä hyppäsin aikakoneeseen ja kävin tulevaisuudessa hakemasta ja sitten hyppäsin takaisin. Console peasant. Nimenomaan. Mikään ei ole niin helppoa, kun sulla on toi saatana laatikko tossa, mikä rullaa, joka ikisen peli, minkä sinne sisälle laitat. Ei tarvi päivittää näyttöstä eikä muutakaan. Mä oon ihan tyytyväinen, ei mulla aikaa henkilökohtaisesti näitä koneita päivitellä, kun noi jälkikasvut tossa, niin ennemmin pitää hommat helppona. Al Dirt, assistant professor in contemporary history at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia. Hyvä spesi, näytä sille. I'm looking for a woman, long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not. Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Horsewoman of war? What's that about? Folks say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. War reached Novigrad yet? Nope. But it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Rishikar on the other. Just a cut. Tätä ei ole ollut. Many a ruler's choked on that bone. True. We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. Mm-hmm. The scholars especially. The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from Arkham designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Gotta go. So long. Gotta go. You strike me as a man of the world. Are you familiar with weapons? Miksi sä voit päästää mua pois? I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. No, pelataan sit. Why not? Splendid. Here's how it's... Pelataan korttia. Hyvä. Ancient Dwarven Card Game. Tästä tulee niin turpaa, että mulla on niinku... Ai mä menen ensin vielä, jes, hienoo. Okei, okay, siis tää... Ai jaa, okei, okay, kaikki. Joo.
No French Siege. Okei, okay, joo. Siis... Just. Samassa revis plus yksi. No joo. Just. Tää on niinku... Joo, skipataanpa toi. Kyllä se siitä. Joo, tää on just sellainen, että hetkinen. Joo, toi on mun puoli. Tajusin. Leader grants you special ability. Aha. Valitse. Joo. Valitse hahmo. No siis. Hemmetti. Roundin jälkeen. Okei. Okay. Niin läskiks meni. Aha, eli mä voin passata, jos mulla on tarpeeksi jengiä pöydällä. Joo, joo! Just, eli joka kerta, niin, eli joka kerta sä häviät. Just. Katapultti vaan kehiin, niin. Tämähän on jännää. Tämä menee jännittäväksi. Mä en ymmärrä tästä hevon humppaa. Ei toi friisas niinku... Ekat. Tossa zoomi. Kiitos. Joo. Siis tää on vähän niinku tää... En mä tollasta halu. Tää on vähän jännä, siis tää on vähän niinku Magic the Gathering. Aika pitkälti. Mutta ei sinne päinkään kuitenkaan. Kukiksi putkaneen? Sanoin. Magic. Kyllä tää on voitettu peui. A mitä se oli? Joku mä en halua tota ykköseksi. Toikö ykkönen? I did it anyways. I'm sorry. Eiks mä voi passata mun vuoroon? Mä haluun passata mun vuoron. Uskotko? Ei. En tietenkään. Fog card. Mä haluun pelaa. Typerä, miksi mä voin passata tätä mun vuoroa. Vaikka tuolla vaihtoehto on pass. Typerä. Miksi mä voin päässä tätä vuoroa? Joo niin, Y on päässä, joo kyllä mä tajusin. Kiitos. Se oli hyvä. Nyt mä hävisin tän pevui. En mä ymmärräkään tätä peliä, se on ihan totta. En mä ymmärtänytkään tätä peliä, mutta nyt mä ymmärrän tätä vähän paremmin.
Kerran otat turpaa, niin kyllä se siitä. Noin. Yllätys. Ylläri. Defeat. Tää oli aika mielenkiintoinen, mutta ei tätä enää kiitos. Well, it's not a game for everyone. Requires an analytical mind. Kiitos. Se oli hyvä, että pääsit tokalla kierroksen kärrystä. Tää on ihan tälleen, että toimii. Miks mä tunnen kaikki mun kortit? Joo, a simple innkeep by trade, but a true maestro when it comes to Gwent. I'll remember that. Thanks. I'll remember that. Mä tuli pelaa Witcherien korttia. Tota. Looking for a woman. Mukki tuk. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. Two schnapsy. It'll lift your spirits. Fine, I'll have a drink. Can we cut to Never say no to booze. Yennefer of Vengerberg. Mr. Tisk, get him a hein. Never mentioned her name. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. I never Can't forget. Help it. What do you do? Who are you? A mangy vagrant. Gaunt a road demon. At your Old Doom. Vagrant. Vähimmä jätkä. Once a merchant of mirrors. The madding crowd dubbed me Master Mirror, or the Man of Glass. How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's rub up against greatness. And runs mm-hmm. into a very patient witcher. To Geralt of Rivia himself, the Butcher of Blaviken. Recognize me from Master Dandelion's ballads too? To your health. Jätkä tietää kaiken. You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? Oikeus, mitä kysymys tää nyt oli? None of your business. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. Oh, fuck no. You know, tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. An Ilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Tiptoeing 25 tunnin juoni. Thanks. Mitä kärry? Todennäköisesti. Pähintä. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Mihin mä haluan? Ei, mä haluun sen ulos täältä. Tapellaanko? Done drinking. Then fuck off. Fuck off. Don't want your kind here. No, nyt tulee turpaa. Haven't done anything to you, so just calm down. Of course not. I used the force. You've done nothing. Horson's working witchcraft. Get him! Horson's using witchcraft. No mitä? Ai nyrkkitappelulla mennään, selvä. Kaksi vastaa yksi. Kuinka reilu tää nyt sit on? Kunnon nakkikiska heijari, kato. Tuo. Oh, no.
tullu oikealla yli. Selvä. Teekö sutkin mätki? Voinko mä vie sun rahat? Save your progress early and yourself. Niin no, ehkä kannattais joo. Onks tää niinku starttia ja... Tästä tuli muuten aika makea toi kartta messissä. Se oli ihan jees. Mistä tää savee? Slow now. Ah, wow. Se oli nopea. En nostele sun kanssa mitään lasia. Hukkuukohan tähän vuodestumaan. Ei et suostu mennä syvään veteen, älä nyt oo tommonen tissipuski. Siis aivan varmasti saa. Aivan varmasti saa eurot vastinetta, en yhtään epäile. Kaunis on kuin sika pienenä ja... Silleen. Mitäs sä mussutat? Sä oot mutakylvyn kohta. Ja vähän kovempaa. Menisikö tästä saumattomasti metsän läpi? Kyllä. Damn, I'm good. Medallion's humming. Place of power, it's gotta be. What? Enemy is much stronger than you. Okei, no mä en ehkä halua taistella tuota vastaan. Horses fear level. Et nyt rupeat jänistää saakeli. Ehkä me tapellaan tuota vastaan sitten, kun ollaan saatu sitä kuuluisaa leveliä. Sup? What's up? Morjes. Tota. Ainakin on niin kuin... Sopivan laaja. Sopivan laaja peli. Ainakin mitä karttaa oli uskominen ja tota, täältä itse asiassa world mappia kun katellaan, niin tää on vissiin tää yksi alue. Ei tääkään nyt kauhean pieni oo. Et kyllä täällä tutkittavaa riittää. Kauhean ahdasta on. Hyö niitä susia. Nonni. Ja nyt tulee turpaa sitä. Nää on niinku pikkasen korkeamman leveli kuin meikäläinen. Old Arthur run during combat. Tule tänne nyt. Sus hukkanen. Kato, kun ei vaihan niinku... Ensimmäinen. Wolf's liver. Tää oli tota... Ehkä mieluummin jää tappeleen, niin oppii sitten itekin tämän homman. Tietysti kaikki safkat on hyvä tuhlata tässä kohtaa jo.
ehkä muistais nää kaikki. Hukka mut perin, joo. Hukkahan mut tässä juuri vetää tämmöstä ääsi. Kiitos. Hukka. Aina voi vetää restiä. Siinä on joku. Joku on ollut tosi nälkäinen. Kiva on toi sumu. Optima matter. Miten musta tuntuu, että toi räjähtää toi? Roach. Vai se on mun hevosen nimi? Selvä. Miekat pois. Ei huidot. Slow now. Whoa. Ai se menee liian lujaa. Joo joo. Jääpäs heppa siihen keskelle rappuväylää. Tälleen hienosti pitkin seiniä ylös. Mitä sä sanoit? Military camp. No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you. You look like trouble. Dead wrong. You look like trouble. Trouble go away. I'm a witcher. A witcher? Captain Peter Sugwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. No, olipas helppo. Guessing your captain's got work for me. This is the army, Nordling. There is no guessing. Hehe. To the tower. Go. Ah! Griffinia metsästään, niin. Ainakin paljon tapahtuu joka puolella. Mitä ikinä sä sanot? See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and... You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Aika reilu. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. Sitten poltetaan sun maatila. And the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Very perceptive of you. Out of Rivia, Witcher. Vatgern. This explains Vatgern. Why I didn't hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it, and then I shall see what I can do. It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Only. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? Need more information about this griffin. Its sex, why it's abandoned its lair.
Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Kauheasti kysymyksiä menee itsekin sekaisin. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. I'll need bait. A specific herb. Buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. Buckthorn? I do not know this. But I am not yet fluent in the common tongue. Mm-hmm. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to Tamira, nice comeback. Herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Tamira and Mislav. Thanks. Es sundiaktan. Suuni jakta itelles. Ask the hunter. For a small fee, of course. No niin, tietysti. Totta kai ne maksaa. Password. Mikä password? So, out for a little walk, eh? Counting the Emperor's swords to lull you to sleep. Kivat pokat. Well, in the army we have a place for nosy ramblers. The scaffold. And thick-skulled quartermasters, they got a place. You're clearly skilled at banter. And haggling? You got a knack for that as well? Totta kai. Like you to craft something for me. Okay. Craftsman's level is too low. Joo. Tää on niin paljon kaikkea, mitä tässä voi tehdä. Se on järkyttävä määrä. Katsotaas mitä täällä on. Steel weapon. Täältähän saa. Silver sword. Paljon maksaa? Missä näkyy? Missä hinta? Tuolla. Nähän nostaa damakea ihan kivasti. Riittäisikö mun rahat? Riittää tietenkin. I'm not enough. No ei se haittaa. Ei mulla ollutkaan tarpeeksi. No ei se mitään. Vittuuks siitä sitten. Ollaan köyhiä loppuelämäämme. Ai tota ei voi myydä. Mikä kauppias tää on, kun täällä ei voi myydä mitään? No, ei siinä sit kummempaa. So long. So long, soka. Most important character statistics. No sieltähän se nousi mukavasti.
No niin. Siis tässä niin kuin näkyy taas tää syvyys, kuinka paljon oikeesti niin kuin roolipelillä voi olla aspekteja vähän enemmän kuin se pelkkä. No mä laitan nyt ton ja ton. Nyt on hyvä. Sitten jos halutaan katsoa vähän syvällisemmin, niin sit ollaankin se. Mitä? Hyvä. Kenes? Oho. Nyt oli ohras. Joo. Olisiko autosave mitään? Väärä nappi. Ihan jees. Eikä tässä sit mitään. You have lost coin. Okei. Se on hyvä. Tää oli ihan hieno, että mä painoin tota kylmästi vaan. Siis väärä nappi. Okei. Se oli tosi siisti. Tässä oli muuten tää meditation juttukin. Joo joo. Mut just hyvä toi, paina väärä nappula ja sit on koko kämppi sun kimpus. Kiitos, kiitos. Ahaa. Fast traveli. Nyt se nyökkää se. Joo, kyllä mä tän luin. Askite Hunter. Report, report. Tuolla on jotain punaista, siellä on vihollinen. Mistä hevonen tulee? No mitäs hitto? Hevonen tulee aina kun sä vihellät, niin siinä. Täällä on vähän tulvinut tai jotain. Mitä seisot tiellä niin? Mitä sä nyt haluut? Oot sä kusettaa mua? What happened? Monsters! Monsters from the swamp! Folk said the road was fraught with peril, but I wouldn't listen. Got my comeuppance now. Comeuppance. More details. Kauhean hieno sanoja. What happened? And how can I help? And remember, I don't work for free. Witcher's code and all. Well, we went to the Black Forest to trade. Suddenly my horse got spooked, ran clear off the road. We hit a bump, I went flying and the horse and cart rolled on. Then I heard bubbling, neighing, slurping. Something came out from the muck, devoured Asher. Hooves and all. No doubt my goods are still on the cart, but I'm too afeard to go and see. Thought maybe you. I'm most concerned about a little box. Bring it to me. I beg you. Kolmannen maailman ongelmiin. Mä tullut mun pikkulaatikko. Fine, I'll go. Let you know if I find that box. Find the little box. Ja kyllä hyvä, kun tää on niin kun... Tää aseen ottaminen on semmoista hidasta. Mä en ymmärrä, mitä noin pallot on täällä.
Cart tracks. Rode off into the swamp. Sinne meni. Heilahti. Tämä meni jännäksi. Niin, se on ambiospesä. Niin, tietysti. Totta kai. Here's the cart. Mikä sieltä tuli? Just a little box. Dark iron ore. Ja mitä nää örkit on täällä? Interesting. I should take a look around. Carts riddled with arrows. Joo, mä tajusin. Ai, ne on vihollisia kaikki noin. Okei. Okay. Mihinkään suuntaan tässä niinku pitäis lähteä sinne? Tärisee vaan kapula koko ajan. Ihme röllejä tuolla. Locked Strongbox. Noni. Splattered with blood. Human blood. No tuleeks sä? Kavere on se sun keppi tämmös. Ei. Missä niitä oli niitä evidenssiä? Vielä pitää niinku katella vai? Tää niinku vieläkin jotain lisää. Mikä tossa nyt ollu niinku jo tarpeeksi? Aika hassu, että niinku pitää olla tietys kohtaa ja... Fire in the neck. Good shot. Either the merchant's got serious memory problems, or he's lying. Ja valehtelee! Sehän on... Totta kai. Sehän on itse tuon hyökkäyksen takana. Tupedamake, täytyy sanoa, että tähän mennessä on ollut ihan viihdyttävä siis dialogi toisensa perään, ettei hirveästi ole ehtinyt mitään kombattia niinku käsittelemään. Oh, and you find the box. Aika vähän on niinku kombattia kerran tutustu. Yeah, found your priceless chest. And someone who looks an awful lot like a cart driver with an arrow through his neck. No dryads in these swamps, and never known a drowner or a water hag to use a bow. So lacking any other suspects, I'm guessing. Watch out! Behind you! There's nothing behind me. I'm a witcher, I'd have heard it. Just like I can hear your heart. Which is the damn thing. Behind you. Best hope you're a better writer than you are a liar. Pursue? Otais me se kiinni. That's it, Roach. E, action. Osu ja uppos. Gotta get him out of here.
Illan kisat. Wake up. See, can't run from the truth. Not even on horseback. Now, who are you, and why did you attack that cart? Private First Class John Gilmer. Temerian 6th Division, 2nd Regiment. Disbanded, but still active. Underground, in the woods. That was a medical transport. I'd be damned if it reached the Black Ones. And the medicine. Our lads could use it, too. We've many ill among us. You let me go. Miksi se suoraan voinut sanoa totuutta? Jaa. You can go, but I'm keeping the medicine. Nilfgaard will find you and kill you anyways. Jaa. Take it and choke on it. I will choke on it. It's true what they say about witches. Yeah, we're bitches. Taas väärä nappi. Oops. Run, Roach. Hei, hyvä se, että se on totta, mitä se sanoo noista bitchereistä. Silleen, no... No sori, mut... Mä en nyt valehdellu, mä sanon suoraan, että... Saat mennä, mut mä otan sen lääkkeen. Tarvii olla mulgu. Tietenkin tarvii. No anyway. Ja jos tuon tota... Talo meni vähän nurin. That son. Sokeasti seurataan pisteviivaa. Sitä on niinku niin parasta. Not so fast, Roach. Tää on sun Hunter. Minkä se on lahdat? Oh, is it now? Anyone home? Must be out hunting. Tracks or clues, ah, katos. Trails fresh. His love just left home. Aamu yhteet pääsee itekin pelailemaan. Niin, kun tulee toi digital downloadi vai? Totta. Aamu yhteet. Mitä se Pasi on luvannut? Ei 12 yhteen asti mä ajattelin tässä paukutella menemään ja... Ja. Sit, jossain kohtaa opetella. Mut katsotaan nyt. Follow them footprints. Mistä sinä pitää olla erikseen niinku, sulla on guideline näihin jalanjälkiin ja sit sulla on erikseen vielä toi pisteviiva tonne. Hear that? Ai PC-versio, joo. Wolves? No, wild dogs. Yes, more dangerous than wolves. Dogs more dangerous than wolves? Don't think so. It's the truth. Know why? No, but I guess you're about to tell me. Wolves hunt to fill their bellies. Wild dogs kill for sport. Just like humans. Aye. They've learned much from us. Why not cruelty too? I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them? Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village. Tää on väsynyt, toi äijä. Tää on väsynyt näköinen. I'll show you, sure. But, I gotta kill those mutts before they hurt someone. Moro, Blackkorvi. That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Sure, Griffin's not going anywhere. No, dogs might, though.
So step careful now. Come on. These dogs been a problem for a while now? Since the war started. Soldier on the march. He'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, he'll kick in passing, no more. So these stray mutts form packs. They're gaunt, guts stuck to their spines, covered in scabies. But they just won't die, because they're clever. More so than foxes. And they hate men something fierce. Mä olin kuin keskellä mettää. Attacked another one. Niin kumpi se oli nyt niinku... Ja potions, mä haluan potioneita. Joo, eli se on tuo oikea puoli. Toi. Kill the wild dogs. Mihin sä oot menossa? Dog tallow. Kuoliks ne kaikki? Olipas paha. Joo, koiri Tereksis oli juu. Yliluonnollisia silverillä. Eiks näin ollut? Tuppee damage. Totta, niin, no ei tiedä. No miksei pyöris? Sit oikein niin kuraa, kun se suunnittelee niin kuin tietylle prosessorille, niin ajattelee sitä kokonaiskuvaa. Before what? Before they drove me from the village. What did you do? Nothing. I'm a freak. Sorry. I'd rather not talk about it. Nonni. Don't have to then. So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Griffith, know anything about it? Not much. Not my kind of game. You're his kind though. Ability. Jaha. Tässä näkee siis, tää on ihan alussa vielä. Eka leveli. Rospovio ei tarvii. Kyllä se mennään tohon fast attackiin. Jaha. Niin niin. Mä saan valita siis 3 tonnea ja 3 tonnea. Niin siis Varjoreni ja Tupedamakin puhuu PC-puolelta, eiks niin? Vital instincts alone ought to make you care. No griffin can hear me nor spy me.
No siis onhan toi vähän hassu niinku uskoa, että Witcher 2 näyttäisi paremmalta kuin tää uusi, koska tota... Siis kehitys on mennyt niin paljon eteenpäin. Et saattaahan se äkkiseltä tietysti tuntuu siltä, jos Witcher 2 on tullut paljon patcheja niinku PC-puolella. Tehän sitä tiedä. Täällä näkyy juoksee elukoita pitkin mettä. Bone. Jaha. It was here. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to... Watch out for yourself now. Ja se yleensäkin menee. I'll be fine. Not the first griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Good hunting now. Good hunting now. Seiva taas välis. Ai joo. Ei seiva. Now the guardians were celebrating. Griffin interrupted them. Neko ny? No nii. Joo, päälle vaan. Tunnu missä. Ground's black, saturated with blood. A camp. Jäbillä on bileet täällä. Näkeekö tää mitään muuta nyt? These prints are older. And deeper, heavily armored. Elf guardians, probably. Niin. Mihin tää nyt oikein johdattaa? Fast travel. Joo joo. Mutta kun... Joo, fyrkkaa. Kiitos. Tää kun tää näyttää koko ajan sieltä. Joo, tosta painat, niin pääsit johonkin suuntaan. Missä muristaa? Toisen puolen jokea vai? Siellä murisitte. Follow the tracks. Kohta joku seläs. Saata. Mihin ne jäljet menee? Okei. Okay. Joo, hyvin nää näyttää pelittävä, ei näissä ollu mitään. Aika paljon näitä saa niinku... Siis mun mielestä tää fiilis tässä kolmosessa on paljon kivempi. Siis paljon niinku pelaajaystävällisempi. Ainakin niinku mun mielestä. Griffin's nest. What remains of it at least. Jaha, mitä sitten on? Corpse is a couple of weeks old. Still alive when the griffin brought him here. Took a long time dying. Tää on tietysti vielä elossa. Se vaan nukkuu. Female. Larvae and her wounds have been hatched. Been dead at least a week. Other griffin must be a male. Joo. Deep cuts over the whole body.
Not a drop of blood on the beak or claws. Tapettu nukkuessa. Crept up on her while she slept. Mitsi, mä oon hyvä. Xboxilta siis, Xbox One vai? Deep cuts over the whole body. Ei mä tuuda sitä halukkaan tosta. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10-12 years old. Griffins pair off for life when young. Hard resetti on. Power cycle hard resetti, koetapa sillä. Thick shaft, dense barbs. Eli virtanappi pohjaa niin pitkä, että sammuu, jos se auta, niin virtapiho irti. Explains why the male I ran into was so aggressive. Minuutti. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Mennään kattoo herbalisti. Kato. Longswordia saadaan sieltä. No jälleen tässä pitää mennä niin kauas näistä. Piru, joo. Mä oon siitä paska jätkä. Mä en oo kirjoja lukenut, mutta kaveri just kehu, että pitäis lukea. Pitäis varmaan uskoakin sitä sitten kans. Mikä se oli niinku homman nimi. Tää oli Aardille, Grape Shotille kans. Joo. Joo, mä oon kuullut niistä pelkkää hyvää. Mä nähdään nyt. Varmasti sattu. Pitäisikö vetää ihan kämppi tähän, näkis vähän paremmin. Eiköhän se... Mä en itse asiassa tiedä, onks kuis mun menossa. Tai tulos Seinäjoelle. Giddyup. Noin. Damn, you're ugly. Kyllä. Pois tieltä, kakara. Reilu. No, mitäs tuli eteen? Herbalisti asuu täällä. Mä katson herbalistilla on pari tota ilmaiset herbit täällä. Möljärviä ja sellaista. Ei siinä. Wolfsbane. Ribleaf. Tää on kannattava meistä. Tänne pitää tulla luuttaa kaikki. Bad time. Not at all. Ja tällään sanottiin satavro. Joo, mä en oo tota ollu. En ollu kuismakas keskustelua aiheesta. For instance, that beggar takes poisonous. In large doses, small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. Griffin do that to her? To Lena. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Through the woods? In wartime? Meeting a boy.
The young, you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my bruise can do to help. Could try to help her with one of my potions. Swallow can heal internal hemorrhages. But? Witcher's potions aren't for humans. She'll die as it is. Yes. But. A peaceful death soothed by your concoctions. If I give her swallow and something goes wrong, the whole village will hear her screams. I understand. Do as you will. Tapetaan. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Hmm. Bottom of the river, where the channel's widest. Yeah. You do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago, we had trouble drowners under the bridge. I said, Pascal, the asshole. Pitching for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sars, something, something. Good to know the black one's looking out for our welfare. Nilfgaard values one thing, order. Griffin's disturbing that. It's gotta go. Yes. First they'll tend to the monsters, then to the folk. Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who spent her life in a hut in the middle of the Hyvät ilmeet. Mitä? True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Yes, where's my unicorn? Riverbed. Eiks mä vaan antaa sille muijalle nyt jotain? Miestä vahvempaa. Siinähän kokkaat vittu ilman tulta. Näin. Voinko mä antaa sulle jotain? En voi. Joo. Sillä lailla. Ja. Mennään sit pois täältä, kun mä ajatan lisää tuolta. No eiks? Oh, toi vähän reilu peli, kun miettii sitä, että kaveri voi sormin napsauttamaan sammuttaa sun notskit. Sorry Boris, no candy for you. That's it, Roach. Kyllä on hidasta tää lyöminen tätä hevosisillä. Aha, teit on enemmänkin. Merry-go-round. Whoa there, Roach. You upset the guards. They might attack you. Miksi se hyökkäis mun kimppuun? Kaveri pyörii tässä. Tillili. Joo, töiskin hyvä. Ja se, en mä tarkoituksena sua kärventänyt, sille ihan puoliksi vaan. No miksi sä mua varotit? Mennyt himaan sä äijä. Fuzz off, mister. Kaveri niinku suuttu, kun mä törmäsin siihen. Ehkä sille ei arvostanut. No ei arvostanut joo. Kato, pardi morjens. Ei tossa paljon jäädä. Marius Miuho! Ei tossa paljon jäädä tota ihmettelemään siinä kohtaa, kun se tulee tuolta. Siinäkö on Buckthornia?
Voinko mä ottaa näitä lisää? Kohta tulee joku saatana ankeri ja se syö mut. Tarviks mummo apua? Paistinpannu kates. Okei. Ja kiukkunen mamma. Wrapped me pan, protection, see? But he just asks all polite. Gran, got any birch bark by chance? Lilac berries or even a few coals? Nay, says I. And you must be right down. Mahtava questi jo. Sinä nuori mies, hae minun pannuni takaisin. No, bitch. Ja miekka naamaan. Like a magpie at a copper. Lend it to me, Gran. I'll give it back some more. It's a wee animal. What's he doing? Frying in the dark. But I've got a soft heart, so I gave it to him. Interesting. What happened then? A four dog. Another rode up to the hut. But come on, only the first fella left. Locked the door, hopped on his horse, and that were all I saw of him, and me pan. T'were old, black with soot, not worth much, I suppose, but I've no other. Will you help me? Yeah, toista niin. Bring an old widower. I could never break down that door myself. And in truth... Eiköhän se sullivani aika pitkälti paikkansa pidä. Se voi olla vaan pientä tota latausruuhkaa. Never taken on a pan contract. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case. Okay. Aardilla. Katsotaan, löytyykö sun pannua. Mummo. Smoking pipe. Tässä on kaikkea turhaa kräsää, mitä voi myydä. A corpse explains the stench. Miksi se on kuollut? Onko hän ryypännyt itsensä hengiltä? Ahaa, diagram se, formula. Katsotaas vähän. Korpsi. He was garroted. And some old scars. Kind of soldier might have. What's that, dearie? Nothing, nothing. Ei tarvii Steamista, mulla on levy kelkas parhaillaan. Siinä on se mummon pannu. Loose. Ah, the priceless. Scrubbed clean. Looks like the mystery man didn't need the pan so much as the soot off it. Mr. Spardi ajattelit hakee. Right letters. But when I gab to myself, they say I'm going burnt. Documents, almost entirely burnt. A few pieces still legible. Found the pan, have you? Yes, yes, I found your freaking pan. Gonna smack you in the face with it, ma'am. Here, your frying pan. Mine? But mine were black with soot, and I could see myself in this one if I wanted. But them years are past. It was the soot the man needed. He scraped it off to make ink.
Must have had an urgent letter to write. Urgently burned some other documents too. And the other fellow? Dead. Round up a few boys and bury him outside the village. Deep, so the necrophages don't dig him up. And take my advice. Don't mention this to the Nilfgaardians. Hang about! Paljos VPD:llä maksaa? You weren't a token of thanks. Pardipeli. Quest complete. Kiitos. Expa aina tarvitaan. Ja paistettuja omenoita. Oh. Hitto kun niinku koko ajan juoksemassa tosta right triggeristä. Mä niinku miksi? No ei se haittaa. Se oli just katteli. Meinaa bardi toi, jos se VPD:stä haet, niin katoppa se hinta. Jos on giganttiin lähellä, niin kannattaa käydä vilkaisen ainakin sieltä, mitä tuolla oli 49. Jaa. No, mitäköhän tapahtui? Missä kaikki kääpiöt on samaa aksentia? Easy on the insults. I could add to your misfortune. Any suspects? Whole damned village. I've lived here half a century. Thought they saw me as one of their own. But everything changed when the black ones came. I'm the only smith around, so I got to serve as Missus Barrioren on duunissa. I play shoe horses. That sort of thing. Sullivan on Steamin suurkuluttaja sen takia. No ei sit kannattaa käyttää hyödyksi, joo. They think I'm getting rich off their misfortune. That I sleep on a pile of gold like a plowing dragon. They've stopped talking to me. Spit when I pass. And now this. I can find your arsonist, provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horse in. So that he gets what he deserves. The night of the fire, the movement outside my hut. Went out to see if I could find any tracks, but found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? Mitäs tiptoeingin meinaat tolla? PC-konsolikustannuksilla. En mä halua, kun mä haluan vaihtaa mun questin. Suggested level numero 3. Kato, lupsu morjes.